Tässä on Hanna, Itä-Suomen yliopiston Joensuun kampuskirjastosta. Ja Hanna, Vaarakirjastojen Joensuun pääkirjastosta. Kirjastokortin saa kuka tahansa maksutta. Kirjastosta löytyy työskentelytiloja ja asiakaspäätteitä. Auki myös lauantaisin. Kattava valikoima tieteellistä kirjallisuutta eri aloilta. Yleistajuisia tietokirjoja eri aiheista ja laaja valikoima kaunokirjallisuutta monilla kielillä. Äänikirjoja, e-äänikirjoja, pelejä, musiikkia ja elokuvia. Laajat e-aineistot opiskelun ja tutkimuksen tueksi. Sama kirjastokortti käy lähikirjastoissa, kirjastoautossa ja kaikissa Pohjois-Karjalan vaarakirjastoissa. Sama kirjastokortti Joensuun ja Kuopion kampuskirjastoissa sekä Kysin tieteellisessä kirjastossa. Tukea tutkimuksen tekemisen eri vaiheisiin. Apua arjen digipulmiin. Henkilökunta on apunasi. Kysy lisää.